Hei vaan ja tervetuloa pitkästä aikaa katsomaan uutta tutoriaalia. Tässä onkin nyt tullut välissä aika monta muuta videota, joten nyt on taas korkea aika tehdä tällainen uusi tutoriaali. Ja tänään meillä olisi vuorossa tällaiset side pull suitset. Eli tää on tällainen kuolaimeton suitsimalli ja tässä tuikulla on tällainen yksi esimerkki päässä. Eli siis tosiaan näissä ei ole kuolainta. Ja sitten niin kun side pullien tavallaan se, mistä ne tunnistaa, niin tämä niin kun turpahihnan yläosa on yleensä sellainen aika niin kun leveä. Ja tämä poskihihna, niin siitä tulee tavallaan 2 kiinnitystä tänne niin kun turpahihnalle. Ja sitten ohjat kiinnittyy tällaiseen rinkulaan. Tästäkin on olemassa vähän eri versioita. Tämä on tällainen ehkä niin kuin kaikkein simppelein versio, mikä tuikulla on tässä nyt. Mutta mä teen vähän erilaisen. Eli siihen tulee tähän kohtaan niin kuin rinkula, josta sitten lähtee erikseen nämä turpahihnalle tulevat kiinnitykset. Mutta tässä näette tällaisen yhden mallin tuikun päällä. Nämä on tosiaan tuikun omat suitset. Ja seuraavaksi mä näytän, mitä materiaaleja tähän tarvitsee. Eli nämä perus NS-työkalut, mitä tarvitaan, niin tietysti sakset. Sitten mä käytän kuumaliimaa, mutta voi olla myös ompelukone tai sitten neula ja lankaa. Ja mä käytän taas aitoja solkia, niin mulla on tällaiset reikäpihdit. Näille siis saa tehtyä pienet reijät niin kuin tuohon soljelle. Ja sitten tietysti tarvitaan se materiaali, mistä ne suitset tehdään. Ja mä valitsin tällä kertaa mustan tekonahan. Ja mä tässä tosiaan jo leikkasin valmiiksi palat, eli tää on noin sentin levystä suvikoletta tossa. Ja sitten mä ajattelin tehdä näistä vähän erikoisemmat. Eli mä teen niin kuin tuosta turpahihnan yläosasta ja sitten otsapannasta tällaisen niin kuin narusta letitetyn. Mä käytin siihen sinistä ja mustaa narua. Niin ihan noista naruista letitin tällaisen. Täältä toiselta puolelta nyt vähän näkyy. Eli mä laitoin ihan teipin niin kuin noiden nauhojen päähän ja sit mä ihan vaan letitin. Tässä olisi niin kuin tällainen sopivan pituinen pätkä niin kuin tohon otsapannaksi. Ja sitten tää vähän lyhyempi, niin tää tulisi niinku turparemmiksi. Ja sitten samaten mä tein ohjatusta samalla tyylillä, mitä sitten toi otsapanta ja turpahihna tulee olemaan. Eli tääkin on narusta letitettyä. Ja sitten mä kiinnitin molempiin päihin klipsut, eli laitoin ihan tekonahkaa tähän ympärille. Eli näissä tulee niinku irrotettavat ohjat sitten. Mutta siis ohjat voi tehdä ihan yksiväriset, simppelit pelkästä tekonahasta. Mutta mä ajattelin tehdä nyt tällä kertaa vähän fansimmät. Näitä ohjia varten mä letitin suunnilleen metrin verran tätä. Sitten tosiaan on noin nahkapalat kiinnitetty päähän. Ja sitten tännekin mä otsapantaa jo kiinnitin niinku toiselle puolelle. Ja sitten tähän turpahihnaan kanssa. Tämä mä kiinnitin tolleen niinku tän ympärille, jotta on vähän sitten nopeampi kasata nämä suitset. Unohtu melkein näyttää, niin metalliosat mitä tähän tarvitaan 6 rinkulaa. Mulla on tässä 2 eri kokoa, eli 4 tällaista vähän isompaa ja 2 on sitten tuollaista ihan vähän pienempää ja sitten 3 kappaletta solkia. Eli siinä on kaikki materiaalit, mitä näihin suitsiin tarvitsee. Mutta ei muuta kuin lähdetään sitten vaan kasaamaan näitä suitsia. Tällä kertaa meillä toimii mallina poju. Ja näiden suitsien tekeminen pitää aloittaa tosta niin turpahihnasta, koska näihin ei tosiaan tule kuolaimia. Niin mulla on täällä valmiina tämä turpahihnan yläosa. Tää on tosiaan tää letitettyä. Mä oon mitannut tän silleen, että on suunnilleen niin sopivan mittainen. Tää letitetty osuus tulee vähän tähän suun yläpuolelle. Ja sitten tosiaan näillä tekonahkasuikaleilla kiinnitän sen. Ja tehdään tosiaan näistä suitsista nyt sellainen versio, että tähän turpahihnaan tulee tosiaan tällaiset rinkulat, niin kuin näihin sivuihin. Voisin ehkä sittenkin koittaa näyttää tämän turpahihnan teon tässä pöydällä, koska se on tällaista aika pientä näpräämistä. Eli tässä on tosiaan tämä turpahihnan yläosa. Se voi olla ihan tällainen normaali, suora tekonahkasuikale, mutta tosiaan laitetaan tähän niin kuin sivuihin nyt tällaiset rinkulat. Ja jos käyttää ihan normitekonahkaa, niin sä vaan kiinnität sen molemmista päistä sitten niin kuin rinkulaan. Mutta mulla on täällä tää letitetty osuus. Niitä on jo suunnilleen leikattu sopivan mittaiseksi. Niin tosiaan tähän päähän vaan kiinnitetään tää rinkula. Ja silleen, että tää rinkula tulee about tähän niin kuin suun kohtaan. Ehkä pikkusen enemmän tonne niin kuin yläleuan puolelle. Mutta kiinnitetään tosiaan tälle puolelle nyt rinkula. Näin. Nyt meillä on tosiaan tässä hihnan toisessa päässä tää rinkula kiinni. Seuraavaksi sitten vaan tänne toisen hihnan päähän kiinnitetään ihan samalla tavalla toi rinkula. Ja tosiaan tämä turpahihnan yläosa mitataan silleen, että tähän suunnilleen suun kohtaan tulisi rinkula. Sitten mulla tää letitetty osuus menee tästä niinku turvan yli. Ja sitten täällä toisellakin puolella olisi tarkoitus, että se rinkula tulee tähän niinku suunnilleen suun kohtaan. Eli molemmilta puolilta vastakkaisiin kohtiin. Mä kiinnitän tosiaan tämän toisenkin rinkulan nyt tähän.
Ja mitä mä teen tämän rinkulan kiinnityksen, koska mulla tosiaan on kääräistynä tämä tekonahka tähän niin kuin letitetyn osuuden ympärille, niin mä leikkasin, tämähän oli tosiaan kaksinkertaista nahkaa tässä, niin mä leikkasin tästä toiselta puolelta tämän verran niin kuin nahkapintaa pois, että mä saan sitten tämän taitettua ja sitten mä saan sen niin kuin kuumaliimattua tuohon tolleen nätisti, koska jos sä yrität liimata nahkapintaan, niin se ei pysy kiinni. Ommelessa toki se saa pysymään kiinni, mutta jos sä yrität liimata niin kun tätä tekonahan nahkapintaa toiseen nahkapintaan, niin se ei pysy siinä. Eli pitää saada niin kun nurjat puolet vastakkain, niin sitten se pysyy siinä. Eli mä tosiaan laitan tän rinkulan tonne väliin ja sitten liimailen tosta tolleen nurjat puolet vastakkain. No joo, kamerasta loppui tossa akku, niin mä jatkoin tässä jo vähän. Eli meillä tulee tavallaan 2 turpahihnaa ja sitten tulee 1 leukahihna. Eli tää, mikä tulee leukahihnaksi, niin tää on tällainen tosi pitkä pätkä. Ja sitten mulla on 2 vähän lyhyempää tässä. Tää ihan lyhyin tulee tohon niin kun turpahihnaan. Ja tää tulee sitten tohon taaemmas. Mutta laitetaan tää turpahihna nyt ensin. Tässä meillä on tää turpahihnan yläosa nyt. Niin tää solki tulee hevosen oikealle puolelle. Eli tämän puolen rinkulaan. Kiinnitettäisiin tähän rinkulaan. Mutta mitataan ensin tuo hepan päällä. No mä mittasin tän jo. Katsotaan, että nämä rinkulat on molemmilta puolilta oikealla kohdilla, eli suunnilleen tässä suun kohdassa. Ja sitten tää solki mitataan silleen, että se tulisi tänne niin kuin suunnilleen pääkeskikohtaan asti ulottumaan, tai pikkusen siitä yli. Mutta kuitenkin niin, että se ei jää tänne sivulle, ja sitten että se ei tule niin kuin tälle sivulle. Eli mitataan tosiaan oikein pituiseksi, ja sitten vaan kiinnitetään se tähän rinkulaan. Nyt on tämä yläosa. Ja sitten tästä toisen puolen rinkulasta tulee tää niinku solkipää. Sitten me tarvitaan vastakappale tuolle soljelle. Ja se tulee tietysti tähän rinkulaan. Eli mä otan täältä tällaisen lyhyemmän pätkän ja kiinnitän sen sitten tähän toiseen rinkulaan. Näin. Nyt meillä on tässä tämän näköinen pala. Tässä on solki. Sitten tulee tää turpahihnan yläosa. Sitten on soljen vastakappale. Sitten vaan mitataan tää koko turparemmi niin kuin kokonaisuudessaan oikein pituiseksi. Eli pujotetaan siis tämä pää täältä soljesta läpi. Ja mä teen sitten tähän jo parit reijät, että saadaan toi solki sitten kiinni. Näin. Se on nyt oikein pitoinen. Tein tonne noin reijät ja sit siistin myös tämän pään jo. Eli tässä meillä on nyt niin kuin turpahihnaosa tehtynä. Niin kuin tää turvan ympäri menevä osuus. Tehdään seuraavaksi sitten tää pään ympäri menevä niin kuin poskihihna ja niskahihna. Eli mulla on taas täällä tällainen vähän pidempi pätkä. Ja tää voisi tehdä ihan suoraan silleen, että kiinnittäisi tän niin kuin tänne rinkulaan. Tai sitten vastaavasti nämä niin kuin rinkulat ei ole ollenkaan pakolliset tässä, eli ne voi jättää ihan pois, jotta voi tehdä ihan tavallaan niin kuin normiturparemmin tähän. Eli nämä rinkulat ei ole pakolliset, mutta mä teen sellaisen mallin, jossa nämä rinkulat nyt on. Niin voisi tosiaan kiinnittää tämän poskiremmin tähän rinkulaan, tai sitten ihan tämän hihnan ympärille, jos ei ole niin kuin rinkulaa tossa. Tai sitten voi tehdä niin, että laitetaan siihen vielä 1 rinkula lisää, eli niin kuin tähän kohtaan. Ja sitten siitä tulee kiinnitys tänne niin kuin turpahihnan rinkulaan, ja sitten samaten myös se toinen, joka tulee tästä niin kuin turpahihnan ympäri sitten. Eli tosiaan laitetaan nyt ensin rinkula tähän hihnan päähän. Sitten tarvitaan tosiaan tuohon näiden rinkuleiden väliin tuleva pätkä. Eli taas uusi hihna täältä. Kiinnitetään se ensin tämän puolen rinkulaan. Eli tälleen. Meillä on tää pää, joka menee sitten tänne niinku korvien taakse. Niin siinä on rinkula. Ja sitten mä kiinnitin rinkulasta lähtemään tällaisen toisen hihnan. Ja tää hihna sitten kiinnittyy niin kuin tänne turpahihnan rinkulaan. Tai sitten tähän turparemmin ympärille, jos tätä rinkulaa ei ole. Ja tosiaan tää poskiremmi tehdään silleen, eli koitetaan mitata tää toinen rinkula oikeaan kohtaan. Eli kuvitellaan, että tästä remmistä lähtisi niin kuin toinen tollanen turpahihna tänne alas. Se ei tule tähän niin kuin leuan päälle, eikä se sitten saa tulla liian lähelle tätä toista niin kuin turpahihnaa, vaan vähän tähän niin kuin leuan edestä suunnilleen. Eli sen mukaan tossa olisi ihan hyvä kohta. Ja sitten tänne turparemmille pitää myös lähteä tää toinen niin kuin viistosti. Se olisi aika hyvä tässä kohtaa. Eli tähän jää aika tällainen lyhyt väli. Eli joku tollanen. Otetaan tää turpahihna nyt pois täältä. Ja kiinnitetään siis näiden 2 rinkulan
väliin nyt tällainen lyhyt hihnanpätkä. Elikkä näin. Nyt siinä on tällainen ihan lyhyt pätkä. Sitten tehdään tää toinen puoli. Elikkä laitetaan turpahihna takaisin tänne hepan päähän. Ja tosiaan sidepulleissa se turpahihna saa tulla aika niinku tänne turvan lähelle, jotta se ei ole niinku täällä lähempänä silmiä niinku vaikka jossain enkuissa. Elikkä se saa olla täällä vähän niinku pidemmällä. Katsotaan, että se on nyt oikeassa kohdassa tossa. Ja sitten katsotaan tää poskiremmi tästä tiukalle. Ja sitten täältä korvien takaa toiselle puolelle. Elikkä tänne puolelle tarvitaan myös samanlainen rinkula tähän. Eli mä pujotan sen nyt tänne. Ja sitten sen jälkeen mitataan se oikean pituiseksi. Elikkä tässä mä nyt katson täältä niinku hepan yläpuolelta, että molemmat nämä rinkulat tulisi niinku samoihin kohtiin, niinku vastakkaisille kohdille. Että sitten tää väliremmi tulisi niinku samanpituiseksi molemmilta puolilta. Se olisi suunnilleen niinku tossa. Elikkä liimaan ton rinkulan nyt tohon. Ja sitten myös tälle puolelle tulee näiden rinkuloiden väliin tää hihna. Ja tosiaan tehdään siitä samanpituinen kuin toisella puolella. Tässä meillä olisi nyt tää niinku pään ympäri menevä hihna. Elikkä se voi tehdä ihan tällaisena niinku normisuorana hihnana. Ei ole pakko laittaa oikeastaan kumpaakaan näitä rinkulaa tähän, jotta voi tehdä sellaiset simppelit sidepullit. Mutta mä teen nyt tällaiset vähän erimalliset sidepullit kuin mitä esimerkiksi noi tuikun omat tossa oli. Eli meillä on nyt pari ekstra rinkulaa sitten täällä. Laitetaan tää tosiaan takas nyt pojun päähän. Elikkä se näyttää nyt tältä. Tehdään sitten seuraavaksi nyt niinku tää toinen tavallaan turparemmi, joka lähtee niinku tänne alas. Elikkä mulla on sitä varten täällä taas tällainen tekonahkapala, jonka toisessa päässä on solki. Niin kiinnitetään se tosiaan tähän toiseen rinkulaan. Ja soljethan lähtee aina täältä niinku hevosen oikealta puolelta, että ei täältä niinku vasemmalta puolelta. Ja sit pitää katsoa, että tää hihna on suunnilleen niinku suorassa, että tää rinkula ei putoa tavallaan tänne alas tai että se jäisi tänne hirveän ylös. Suunnilleen silleen, että nämä niinku rinkulat olis silleen suorassa linjassa toisiinsa nähden. Niin tälleen. Katsotaan se oikeaan asentoon ja sitten sen avulla mitataan, että kuinka pitkä tästä soljesta pitää tehdä. Eli taas, että se ylettyy suunnilleen tänne niin kuin pään keskikohtaan asti. Ja sitten vaan kiinnitetään tähän rinkulaan. Näin. Ja sitten tietysti tarvitaan tälle vastapari. Niin sitten tänne toisen puolen rinkulaan. Siihen vaan kiinnitetään tällainen suora suikale. Sitten vaan pujetetaan tämä pää täältä soljesta läpi ja mitataan se oikean pituiseksi. Että tää hihna pysyy silleen suht suorassa tässä molemmilta puolilta. Sitten vaan teen tohon reijät ja lyhentelen ton ylimääräisen hännän tuolta pois. Noin. Nyt on nämä molemmat pään alle menevät hihnat tehty. Seuraavaksi sitten viimeistellään tää turpahihnaosuus. Eli pitää tehdä tästä rinkulasta tänne tämä viistohihna. Eli se tulisi tähän kohtaan tällainen pieni viistopala. Eli toinen pää kiinnitetään tähän rinkulaan, sitten se lähtee tälle viistosti tänne niin, että tähän väliin jää joku sentti tai 2 senttiä. Ja tää siis kiinnitetään tähän hihnan ympärille silleen, että se sitten pääsee liikkumaan siitä vähän ylös alas. Eli mä kiinnitän nyt molemmille puolille tällaiset palat. No joo, nyt on molemmilla puolilla tosiaan tällainen ikään kuin kolmio tässä, joka yhdistää tämän poskihihnan viistosti tähän turpahihnaan. Molemmat puolet näyttää tuolta. Sitten vaan laitetaan tää takas tonne hepan päähän, niin näette vähän paremmin. Elikkä näyttää tältä. Saadaan suunnilleen noin suoraan nyt. Elikkä tämän näköinen. Tosiaan se menee tälleen vähän viistosti tähän turpahihnaan kiinni. Sitten toinen tulee tälleen suht suoraan. Seuraavana voitaisiin tehdä toi leukahihna vaikka. Elikkä tähän tulee ihan simppeli leukahihna. Mulla on tosiaan pitkä pätkä täällä, jonka päässä on solki. Se laitetaan vaan täältä korvien takaa. Sitten se menee tänne leuan alle. Ja pujotetaan vaan tää pää tähän. Sitten mä teen reijät ja leikkaan tän ylimääräisen pään tästä pois. Noin. Siinä on nyt leukahihna. Sitten meiltä puuttuu oikeastaan vaan otsapanta ja sitten on tietysti ohjat. Joten tehdään vaikka toi otsapanta nyt seuraavana. Eli otsapantaa varten voi ihan laittaa tällaisen normisuoran suikaleen. Se siis laitetaan tästä leukahihnan ja poskiremmin ympäri ja sitten otsan yli ja kiinnittyy samalla tavalla toiselle puolelle. Mutta mulla on tällä kertaa tämä letitetty osuus ja on kiinnittänyt päihin niin kuin tälle jo tekonahkasuikaleet. Ja nämä sitten tulee tosiaan tuosta ympäri.
Sitten mä kiinnitän ne tälleen niin kuin vastakkain tai kaksinkerroin. Mutta ensin mun pitää vähän kaventaa tätä, koska tää tekonahkaosuus on nyt aika leveä verrattuna tähän letitykseen. Joo, nyt on vähän järkevämmän näköinen. Elikkä siis tosiaan kiinnitetään ihan niin kuin mikä tahansa muukin otsapanta. Laitetaan täältä toi leukahihna niin kuin alimmaiseksi ja sitten sen päälle tulee tää poskiremmi. Ja sit vaan tästä molempien hihnojen ympäri ja sit lähtee tänne pään ylitte tai otsan yli ja sitten samalla tavalla kiinnittyy toiselle puolelle. Elikkä kiinnitetään nyt otsapanta. Tässä kohtaa meiltä puuttuu enää noi ohjat ja nyt herääkin kysymys, että mihinkäs ne ohjat kiinnitetään. Elikkä kun mulla on tässä nyt irrotettavat ohjat, niin mihinkäs mä laitan ne kiinni. Helposti saattaa tulla sellainen ajatus, että ne tulisi näihin rinkuloihin kiinni, mutta se on väärin, koska tästä kohtaa ei saa, jos puhutaan oikeasta hevosesta, ei saa tarpeeksi niin kuin paljon voimaa käyttöön, ei saa sitä painetta tarpeeksi tänne turvalle, niin se hevosen kontrollointi on vähän niin kuin heikkoa. Niin sen takia nämä ohjat tulisi kiinnittää suunnilleen niin kuin johonkin tähän korkeuteen, mutta ei kuitenkaan ihan tänne niin kuin ylös, koska sitten ne on helposti tässä silmien päällä. Elikkä tosiaan tähän niin kuin kolmion väliin, niin kuin tämä viistohihna, joka tulee, niin siis tähän väliin pitäisi saada nyt kiinnitettyä ohjat. Ja jos teillä ei ole tätä niin kuin letitystä tässä, niin tähän kohtaan voi tehdä niin kuin tekonahasta sellaisen pienen osan, eli siis tarvitaan nämä rinkulat, nämä on ne pikkusen pienemmät, mitä sitten mä käytin näihin. Niin laitettaisiin ihan tällainen rinkula vaan tähän tekonahka hihnan päähän. Ja sitten se niin kun kannattaisi ommella kiinni tohon niin kun tähän kohtaan, että se pääsee niin kun tässä heilumaan tolleen. Mutta koska mulla on tässä nämä letitykset, niin mähän voin vain pujottaa tämän rinkulan niin kun tänne letitykseen kiinni, eli mun ei tarvitse tehdä siihen erillistä hihnaa. Eli mä pujotan nyt tällaiset pienet rinkulat tonne molemmille puolille. Mä tosiaan pujotin tänne niin kun letitykseen, tuosta sinisestä osasta pujotin rinkulan ja toisella puolella sama. Sitten siirretään vähän niin. Se on siis täällä nyt punoksessa tai siis letityksessä kiinni. Nyt vaan sitten napsataan ohjat kiinni ja jos ei halua tehdä irrotettavia ohjia, niin ihan tässä kohtaa nyt sitten siis laitettaisiin tästä niin kuin toinen pää ohjasta kiinni niin kuin tähän rinkulaan. Ja meillä on klipsu, niin laitetaan klipsu kiinni siihen. Ja sitten mitattaisiin täältä ihan normaalisti hepan kaulan takaa ne ohjat sopivaan mittaisiksi. Ja kiinnitetään sitten tänne toisen puolen rinkulaan. Sen takia laitetaan tosiaan tähän vielä yhdet ekstra rinkulat tähän niin kuin tavallaan kolmion sisäpuolelle, jotta saadaan niin kuin tuohon hevosen turvalle tarpeeksi painetta, että pystytään sitten ohjaamaan sitä hevosta paremmin kuin että jos ne ohjat laitettaisiin niin kuin tänne rinkulaan. Ja kaikissa sidepulleissa ei tosiaan ole näitä rinkuloita, eli tämä voi tehdä ihan niin kuin suorana hihnana tästä koko matkalta ilman näitä rinkuloita. Mutta mä halusin tehdä tällä kertaa vähän tällaiset erimalliset sidepullit. Siinä on nyt tosiaan suitset valmiina. Täältä sisätilasta rupeakin justiin päivänvalo loppumaan, niin mä menen tuohon parvekkeelle ottamaan vielä vähän parempia klippejä tästä. No niin, tähän nyt vielä vähän parempia klippejä noista täysin valmista suitsista. Elikkä tässä on tällainen yksi sidepull-malli. Ja sit voisin näyttää noita tuikun sidepulleja myös tässä ulkona vähän paremmin. Mutta perusperiaate on niinku sama. Elikkä tavallaan mikä erottaa sidepullit niin kuin muista kuolaimettomista on tavallaan tämä niin kuin kolmio, joka tulee tuohon yhdistää niin kuin ton poskihihnan turvahihnaan. Eli siihen tulee normisuora hihna ja sitten tulee niin kuin tuohon ylhäälle viistoon myös toinen hihna. Ja sitten myös sidepulleille ominaista on se, että niin kuin noi ohjat kiinnitetään tuollaisiin sivurinkuloihin, jotka pääsee niin kuin liikkumaan tuossa, eli kääntymään tolleen ylös alas. Mutta kommentoikaa, mitä piditte nyt tämänkertaisesta tutoriaalista. Ja nämä tosiaan tulee myyntiin nämä suitset. Löytyy siis myyntisivulta Sierra Hobby Horses ja linkki on tuolla videon kuvauksessa. Muistakaa myös kommentoida muita tutoriaaliehdotuksia tonne videon kommentteihin. Eli mitä tutoriaaleja halusitte seuraavaksi. Tällä kertaa eniten ehdotettu oli tosiaan nämä sidepullit, joten tehtiin ne nyt tällä kertaa. Ei sitten muuta. Kiitos katsomisesta. Tykkää ihmeessä videosta, jos tykkäsit ja muista tilata kanava, jos et ole jo tilannut. Ei muuta kuin ensi videoon. Moi moi!